Suomi on avauserässä vastaanottavana osapuolena, kun Ruotsi tekee peliä ja luo tilanteita. Ruotsi iskee myös avausmaalin, kun Johan Harju tekee hyökkäyspäässä vahvan esityön, Leo Komarov epäonnistuu karvauksessaan ja tilanteen päätteeksi Magnus Johansson laukoo Tre Kronorin johtoon. Suomelta kauttaaltaan todella vaisu avauserä. Toiseen erään Suomi saa huomattavasti paremman lähdön. Luistin kulkee ja kiekko myös. Suomi iskee hienon ylivoimamaalin erän puolessa välissä. Olympiajoukkueeseen mielivä Ville Peltonen pohjustaa hienosti ja Leijoniin paluun Moskovassa tehnyt Jukka Hentunen upottaa kiekon ohi Stefan Liivin. Heti seuraava vaihto ja Iiro Tarkki saa antautua, kun Niklas Persson ohjaa maalin edestä Ruotsin johtoon. Vancouverin olympiajoukkueeseen edelleen mielivä Ville Peltonen nostaa leijonat kuitenkin tasoihin. Yli 250 aamaaottelun mies on ensimmäisenä irtokiekossa ja peli on Moskovassa tasan 2-2. Leijonakapteeni näyttää kunnon esimerkkiä myös päätöserässä, kun Jarkko Immosen johtama Suomen ykkösketju luo väkevästi tilanteen. Peltonen runnoo itsensä ensimmäisenä irtokiekkoon ja Suomi ensimmäisen kerran johtoon. Ruotsi venyttää pelin kuitenkin vielä tasoihin ja jatkoajalle. Pelin ratkaisu nähdään lopulta rangaistuslaukauskisassa. Jarkko Immonen veivaa Suomelle tyylikkästi 2 maalia ja Immosen johdolla Suomi hoitaa pelin 4-3 ja voittaa samalla koko turnauksen.